Puhutellaan vielä pikkuhetki ja pelikäyntiin. Kokeillaan, että mä voin liikkua ja hallita tätä. Moikka kaikki katselijat, minä olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan viidennettä LEGO Indiana Jones 2 läppelujaksoa. Viime kerralla me oltiin täällä katakombeissa ja saatiin kristallikallo käsiimme. Me samalla myös päästiin aloittelemaan tää kristallikallon valtakunta osa 2. Ja joutuu tässä heti ensimmäiseksi näyttääkin tulevan näiden mä en tiedä mitkä näiden vihollisten nimi on, me tunnetaan luolamiehiksi. Anteeksi kaikki mikäli suututte siitä, että käytän vääriä termejä, mutta antaa näiden ukkeleiden mennä omia matkojaan, ja nyt kun meillä on tää kristallikallo, niin meidän pitäisi pystyä menemään eteenpäin, koska me nähtiinkin siinä viime jakson lopussa olevassa cutsceneissa, että tää kristallikallo tosiaan pelottaa näitä niinku eläimiä luotaan, ja nyt me voidaan käydä, ymmärtääkseni joku räjäytysjuttu täältä, muistatteko, että se teki sen kohan tästä Jones 2, kun tää vaan menee ja räjäyttää asioita, no joo, ei vaiskaan, mutta heti ekaksi, jos mietitte, että missä mun facecami on, niin mulla ei tällä hetkellä ole kameraa käytössä, joten mie en valitettavasti saanut teille tähän jaksoon facecamia, mutta no, ainakin te pääsette näkemään pelikuvan kokonaisuudessa, ennen me lähdetään jatkamaan tätä peliä. Ja täällä tosiaan onkin nyt semmonen tilanne, että tämä Marion, jonka kanssa ollaan, no itse asiassa tässä läpipelussa me ei olla edes oltu vielä aiemmin sen kanssa, on tosiaan tän ihastunut tähän matsiin, ja nyt täällä tulee, hei joo, tässä on kyllä kunnon tämmöistä draamaa. Jos muistatte siitä kristallikallon valtakunta osa ykkösestä, niin tuo on se Mac-tyyppi, joka oli siinä ykköstasossa meidän kanssa, ja alkoi vähän, otti ja petti meidät. Se niinku ilmiantui meidät noille neuvostoliittolaisille, niin käytetään oikeita termejä. Ja India Marion yrittää pakoa täältä, mutta suohonhan se päätyi. Oi voi, tää on kyllä taas tätä kivaa Lego-pelihuumoria. Tässä tulee loistava tää katsiin, että hei, auta meidät ylös. Ja ainoa asia, jonka tää matku löytää, niin on käärme. Jones itsehän pelkää kuollakseen käärmeitä, niin se uiki tuolta yhtäkkiä ylös. Mutta joo, tosiaan meikäläisellä on tällä hetkellä menossa hiihtoloma, ja paljon onkin kerätty kyselemään, että missä on kaikki videot sun muuta vastaavaa, niin pahoittelut. Mä olin tosiaan ihan lomalla, en oo kerennyt erityisemmin nauhoitella. Meillä tosiaan on ollut perheen kanssa aina semmoinen perinne, että lähdetään hiihtolomalla käymään ylläksellä, niin käytiin myös tänäkin vuonna. Siellä tuli hiihettyä ja lasketeltua ja käveltyä ja pyöräiltyä ja vaikka mitä muuta vastaavaa. Ja mullahan tosiaan mä nyt en ottanut kuin mun oman läppärin sinne mukaan, koululäppärin siis, ja se on niin tehoton, että mä en kyllä sillä pysty mitään videoita tekemään, että en nyt pystynyt siellä ylläksellä ollessa valitettavasti teille mitään videoita nauhoittelemaan, mutta nyt sitten kun on päässyt kotiin, niin voi sitten vielä loppulomasta kerätä vähän nauhoitella. Tänä on kyllä tosin perjantai, että kaikki lomat ei mene siihen, että mä pystyisin vaan vapaasti tekemään YouTube-juttuja, vaikka nää tosi kivoja onkin. Mutta tosiaan siitä oli myös tullut paljon kommentteja, että missä seuraava jakso, milloin uusi video, niin tosiaan, jos voitte, niin pyydän, että olkaa kommentoimatta noita, milloin seuraava jakso sun muuta vastaavaa, koska se on vaan hyvin ärsyttävää. Se, että te kyselette niitä, niin ei oikeastaan nopeuta yhtään sitä tahtia, jolla mä teen näitä videoita. Että siis ainoastaan silloin, jos mulla on niinku semmonen fiilis, että mä tahon nyt nauhoittaa videoita ja tuon vaan meidän sillan taakse spawnas just lisää vihollisia, okei. Mutta niin mä tosiaan nauhoittelen videoita ainoastaan silloin, kun mulla on semmonen fiilis ja mulla on aikaa, koska mulla on ollut tässä lomalla myös vähän muitakin kiireitä. Se on kyllä tätä lukiolaisen elämää, kun pitäisi olla 100 miljoonaa kouluhommaa tekemässä yhtä aikaa ja sitten olisi kiva nähdä kavereitakin ja ihan vaan kerätä olleen ja kaikkea vastaavaa, mutta se on raskasta, mutta mulla tosiaan tämän YouTuben kanssa on niinku semmonen prioriteetti, että vaikka tää on mun harrastus, niin jos mun pitää valita, että pääsenkö mä näkemään jotain mun kaveria vai teenkö mä videon, niin mä noin 95% ajasta kyllä valitten, että mä käyn kaverin kanssa vaikka pihalla tai jotain muuta vastaavaa, että nämä videot on semmosia, että sitten kun mulla on aikaa, niin mä näitä nauhoittelen, mutta ei se toki tarkoita, että mä olisin nää mihinkään unohtamassa. Tää on kuitenkin mulle tärkeä harrastus ja oikeastaan ainoa semmonen vakituinen harrastus, jota mä oon nyt harrastanut, niinku miten pitkään mä oon näitä videoita tehnytkään siitä asti, mä oon oikeastaan aktiivisesti tätä touhunnut. Ja tosiaan meikäläinen lähtenyt kyllä vetämään ihan omaa reittiänsä täällä, mun pitäisi noita konekivääriukkeleita tuolla, mutta antaa niiden vielä latailla aseita, me voidaan kerää sillä välin rahaa. Tää on mun mielestä ollut aina yksi niinku parhaimpia tasoja tässä pelissä. Jokaisessa maailmassahan on siis tämmönen taso, jossa vaan vedetään iso määrä porukkaa hengiltä. Ja tää on mun mielestä kyllä niinku ehkä paras näistä tasoista. Ihan vaan sen takia, koska
Nyt mulla katkesi ajatus. Tää on tälleen mukavan laaja paikka. Ja tässä on tosiaan muuten tämmönen, että siis jos hyppää tuonne käärmeiden luokse, niin kuolee. Mutta tästä pystyy hyppämään ainakin tällä Marionilla. Mä en tiedä pääseekö muillakin hahmoilla, mutta tästä pääsee tänne. Ja mun mielestä on paljon miehekkäämpää vaan takoa nää ukkelit hengiltä nyrkeillä, kun yrittää alkaa tuota, tuolla ruoskalla vetämään niitä alas tuolta. Mutta joo, tosiaan, hei, kommentteja oli taas tullut hyvin, hyvin paljon. Toki viimeisestä videosta tai Jones-jaksosta onkin sen pari viikkoa, niin ymmärrettävä, että te olette kerenneet kommentoida. Tuohon, miten menee kommenttiin, mä kerkesinkin jo vastata. Aikaisia synttärionnitteluita oli tullut, joo, tosiaan, mulla oli synttärit tuossa jo 25. päivä helmikuuta, että se nyt, toki kun tuo video tuli ennen kuin mulla oli synttärit, niin siinä se oli toki vielä aikaisia synttärionnetteluita, mutta nyt se kerkesikin on mennä, eipä siinä mitään. Jos ette tosiaan mun synttärispesiaalistriimiä, joka ei ollut mitenkään erityisen spesiaali, mutta kuitenkin, että striimasin syntymäpäivänä, niin se löytyy mun kanavalta. Mario Kart Wiitä pelailin siellä mun pikkuvelen kanssa, voitte mennä sen katsomaan. Jos muistan, niin mä voin yrittää linkittää sen myös tuonne ääni meinaa vähän mennä, nauhoittelen taas aamusta, mutta niin mä voin yrittää linkittää sen videon tuonne videon yläkulmaan, tai laittaa sen linkin tuonne videon yläkulmaan, niin ruudun yläkulmaan. Oi voi, aamusta puhuminen on aina hankalaa. Mutta joo, nyt me päästään vetämään tätä itse Mäkkiä vastaan. Saa kostonsa siitä, että on pettänyt meidät ja kaikkea muuta vastaavaa, mutta joo, toinen, mitä tuolla oli kysytty, niin on, että mikä on meikäläisen lemppari Indiana Jones-elokuva? Joo, kyllä mä varmistin, että luin sen vielä tällä kertaa oikein. Joo, meikäläisen lemppari Jones-elokuva. Niin se tosiaan niistä kaikista neljästä on kyllä ollut aina toi Kristallikallon valtakunta, se on mun vähiten lemppari Jones-elokuva. Kun siis meikän ehdoton lemppari Jones-elokuva on kyllä ollut aina toi kadon... Pitäisiköhän mun vaikka yrittää, anteeksi, viimeinen ristiretki on ollut aina mun lemppari Jones-elokuva, ei kadonneen aarteen metsästä, vaikka se onkin hyvä, vaan tuo viimeinen ristiretki, se on itse asiassa viimeinen maailma, joka mennään tässäkin läpi pelussa pelaamaan, niin se on kyllä, se on vain hyvä elokuva, mä oon tykännyt siitä aina hyvin paljon, ja nyt me päästään miehekkäästi vähän ammuskelemaan tuota Mäkkiä tuolla meidän pistoolilla, joka ei muuten itse asiassa edes ole meidän. Ota siitä. Ja siis yllättävän paljon tää kaveri niinku kestää siihen nähden, että me ollaan ammuttu sitä tyylin kolmesti pistoolilla ja vielä vaan jaksaa. Nyt meidät kyllä ajettiin aika ikävästi tuonne käärmeiden sekaan. En pidä tästä ratkaisusta. Mä ammun sua kertaalleen. Ja nyt sitten, koska mä tahon, niin tehdään vikaksi sillä tavalla, että viimeistellään tuo Max sillä tavalla, että se heitetään tuonne käärmeiden sekaan. Ja tässä cutsceneissä ne käärmeet oli vaan mystisesti hävinnyt. Ja nyt tää Agent Spalko vai mikä onkaan, niin että sä oot ihan toivoton ukko, ja tästä Mäkistä tuli yhtäkkiä meidän ystävä. Hieman hätäistä, jos muuta kysyy, mutta ei kai se haittaa, ei kai se haittaa mitään. Ja joo, mitäs tänne oli muuta tullut semmoista, johon mä voisin vastailla. Siitä oli muuten kans tullut, kun mä puhuin niistä Jones-elokuvista, että mistä niitä mahdollisesti näkis, niin itse asiassa tää ei ole tullut YouTube-kommentteihin, vaan yksi käyttäjä oli laittanut mulle Instagramissa viestiä. Että sen takia voi olla, että niitä Jones-elokuvia ei ole nähtävillä siellä Disney Plusassa, koska ne on siis tuon Steven Spielbergin niin kuin firman omistuksessa myös osittain ne Star Warsit. Hän ei tosin siis ollut tästä asiasta varma, mutta että se voisi olla näin. Ja siis sinänsähän se ihan kävisi järkeen, koska jos toki Star Warsillakin on useampi omistaja, niin jos ne kaikki ei ole niin kuin antanut julkaisulupaa Disney Plusalle, niin sitten niitä ei tietenkään sen takia siellä ole. Mutta eiköhän ne sinne Disney Plussaan ne, ja ei, nyt mä kyllä taas jälleen kerran sekoitin, ei Star Warsit, vaan anteeksi Indiana Jones-elokuvat, mutta eiköhän ne Jones-leffatkin sinne kyllä joskus saada, koska olisi se outoa, että niinku Disneyn Disneyn suoratoistopalvelusta ei löytyisi Indiana Jonesia, ja nyt me saadaan siis koko pelin ehdottomasti miehekkäin ajoneuvo, eli viidakkoleikkuri, Jungle Cutter. Mä en tiedä, mä kutuin tätä aina vaan viidakkoleikkuriksi pienenä. Toki sitä virallinen nimikin taitaa olla, mutta siis tää on... Mä muistan, kun mä ekan kerran pääsin pelaamaan tällä tässä maailmassa, niin mä oon vaan ajellut ympäriinsä tätä parin metrin kokoista aluetta, jota sillä siis voi ajaa ympäriinsä. Ja hei, me saatiin tuossa epähuomiossa otettua yksi sininen minikitti. Mun ei ollut sitä tarkoitus ottaa, koska mä yritän säästää ne minikitit. Ei minikitit, kun anteeksi, ekstra palikat sitten vasta myöhemmälle, mutta siinä se nyt tuli saatua. Oikeastihan tänne ei olisi siis pakko edes ajaa tuolla viidakkoleikkurilla, mutta tässä cutsceneissa on ja tuo on niin paras vekoten, että me kyllä mennään sillä. Ja tosiaan, sitten noihin Jones-elokuviin oli kuitenkin tullut vielä, että Viaplaysta näkisi ne kaikki Jones-elokuvat. Mähän en ole tosiaan Viaplayta itse ikinä omistanut, enkä omista vieläkään, niin mä en tiedä. Ja tää on hyvä, kun meillä on videopelissä tää meidän kaveri, mikäli
mikä tämän nimi on, Oxley, ikinä on muistanut tuon hahmon nimeä. Tuo on vähän tuommoinen jännemmän puoleinen. Sillä oli vissi joku ihan oikeastikin hyvä taustatarina, tai en muista oliko se edes hyvä, mutta joku taustatarina sillä oli siinä tuota itse elokuvassa, mutta mä en oo kattonut tuota Kristallikallon valtakuntaa niin pitkään aikaa, että mie hyvänä aika muista kyllä enää yhtä, että mikä tää hahmo edes oli. Sen mä vaan muistan, se oli ihan hulluna siihen Kristallikalloon ja mitä kaikkea. Saatto olla, jos mä nyt en ihan väärästä, on nyt vaan meikäläisen spekulaatiota, ja nyt jos siellä onkin enemmän Indiana Jonesista tietäviä kuin minä, niin tuota. Muistaakseni se oli sillä tavalla, että tää Oxley oli napattu näiden neuvostoliittolaisten tai keitälien vastustajien, mä sanon nyt vaan vastustajien toimesta, niin ei mennä sekaisin noiden kanssa ja vältetään kaikki YouTuben ongelmat, mutta niin tuota oli noiden vastustajien toimesta käyty nappaamassa, ja sit sille oli tehty jotain ihan ihmeitä, ja nyt se on vähän tuommoinen sekaisin oleva henkilö valitettavasti. Ja tosiaan siis nuo siniset, kun me muistatte siitä viime ajotasosta todennäköisesti, että me saadaan niitä kaikkia supervoimia, että päästään menemään hirveällä nopeudella tai voidaan hypätä korkeammalle, niin mulla ei ole tyyli ikinä auennut, tai itse asiassa ei voi sanoa, että ei ole ikinä auennut, mitä nuo on nuo siniset supervoimat, mutta tosiaan siis nyt mä itse asiassa muistan, kun mä viimeksi pelasin Jones 2 itse, niin mä taisin sen tajuta, että siis kun tässä on jotain niitä ampuma-autoja, niin niillä saa tuota jotain lisää panoksia, tai en mä oikeastaan edes tiedä, mä väitin, että mä tiedän, mutta en mä sitä tiedä. Ja siis tässä tää viidakkoleikkuri on kyllä ihan toivoton, että tää niinku jumittaa joka ikiseen pieneen ja vähän niinku vähemmänkin pieneen kohtaan. Se on tän ainoa huono puoli, mutta kun täällä ajaa perään, niin siis tää on vaan niinku ehkä miehekkäin asia ikinä vetää tällä viidakkoleikkurilla autoja rikki. Se vaan mahtava fiilis. Se ainoa huono puoli, että noiden terien animaatio on ihan roskaa, mutta ei anneta sen häiritä. Luetaan sen sijaan lisää kommentteja. Mitäs muuta tänne oli tullut? Ootko pelannut jotain Traveller's Talesin peliä, joka ei ole Lego-peli? Itse on pelannut vaan Crash Twinsanitia. Mä itse asiassa väitän, että mä olisin vastannut tuohon kommenttiin jossain, mutta voi olla, että muista vähän joka tapauksessa. Ja katsotaan, niin mä luen kuitenkin jonkun väärän videon kommentteja, ei kyllä tuon oikea video. Mutta joo, tosiaan siis oon pelannut. Mä oon pelannut joskus Ytykän elämää kaverilla. Se on Traveller's Talesin tekemä peli, vaikka kohtalaisen huono sellainen onkin. Se on paras suomeksi oleva lisenssipeli, jota mä oon pelannut, ja paras siksi, koska se on niin roskaa oikeasti. Mutta joo, ehkä me sen sijaan nyt lähdetään eteenpäin, eikä jäädä enää huutistelemaan noille huonoille videopeleille. Ja hetkinen, tää viidekkoleikkurikin pystyy saamaan tätä niinku supernopeutta, no niin, nyt lähtee. Ainoa, että mä oon siis ihan hukassa tälläkin hetkellä, että missä mun pitäisi mennä. Tässä te näette, mä oon pelannut tän pelin monta kertaa 100%, mutta mä en siltikään tiedä, mihin mun pitää mennä. Ja nyt täytyy muuten toivoa, että ei käy semmoista juttua, että tää viidekkoleikkuri rupeaisi bukittamaan, koska mä muistan, että tässä pelissä on toi niinku, tän pelin fysiikkamoottori on ehkä maailman rikkinäisin tapaus, niinku ihan oikeasti en edes valehtele, se on aivan kauhea. Tässä on niin paljon kaikkia bukeja käynyt, kun mä oon itse pelannut tätä, että saa nähdä, mitä tää viidekkoleikkuri onnistuu aiheuttamaan. Koska tässä on siis niinku, jos vähänkään jäät jumittamaan ja sitten päästät niinku, tai jos sä oot kerätty jo tarpeeksi paljon vauhtia, mikä ei oo hankalaa tässä pelissä, niin sä pääset ampasemaan aivan niinku miljoonan kilometrin vauhdilla rajojen, tai niinku out of bounds pelirajojen ulkopuolelle ja mitä kaikkea. Tää on niin ihanaa, kun tää peli on niin rikki. Ja mä ootan sitä backtrackkausvaihetta just sen takia, koska siinä me päästään niinku viimeistään näkemään kaikki vastaavat. Ja sitä oli taas moni kysellyt. Tai no ei moni, mutta jokunen oli kysellyt, että tuleehan tästä nyt siis 100% läpipelu, niin joo tulee. Mä teen tämän pelailun kanssa sillä tavalla, että mä siis niinku tämän päätarinan pelaan ekaksi videoille läpi. Mä nyt muuten tuhon tämän viidekkoleikkurimaa tässä, koska se nyt kivasti hajoaa tuohon. Tätä mä just meinaan sillä, että tuokin ukko jäi tuonne terien väliin. Hei hei, leikkaannut siitä, mutta tuota, mä ekaksi pelaan tän niinku päätarinan lävitte ihan videoilla, ja sitten mä rupean sitä backtrackkäämistä striimaamaan. Ja tosiaan muuten, niin sekinhän on, siitä olikin joku kommentoinut, että Lare, sullahan on sun tuota, sulla on sun kanavalla muitakin videosarjoja kuin pelkkä Lego Indiana Jones, niin joo, niin on. Ongelma on vaan siinä, että tuota, tää on ollut niin suosittu pelailu, ja ekaksikin mä tykkään tästä niin paljon, että mä en oo sillä viittinyt itse tuota, oi mä voin ampottella autolla, no niin jes. Pitäisikö meidän käydä periaatteessa hakemassa se sininen ekstra? No okei, en mä nyt taida, mutta joo kuitenkin. Tää on hankalaa, kun mä oon niin pihalla, mitä mä yritän selittää siitä. Kuten huomaatte, mutta ei tänään onnistu tää puhuminen. No, te ootte varmaan jo tottuneet siihen. Ehkä mä muuten menen tällä autolla nyt loppuajan, koska tää on kuitenkin huomattavasti kevyempi kuin se viidakkoleikkuri, ja tää ei jumittele yhtä pahasti. Koska sekin, mikä niinku tämän pelin siinä fysiikkamoottorissa on tosi ongelmallista, niin tässä on paljon semmoisia niinku kohtia, joista varmaan olisi kuviteltu, että pitää päästä, mutta sitten niistä ei oikeasti pääsekään, koska tää peli on vaan tehty vähän kehnosti välillä.
Ja nämä autotasoissa se tulee kyllä kaikkien parhaiten esiin, että siis mä en yhtään ihmettelisi, jos tämän pelin niin beta-testausvaiheessa olisi vaan tehty joku semmoinen täynnä esteitä oleva autotaso, jossa on sitten huristeltu autolla ja katsottu, että mitä kaikkea ne saa hajoamaan. Mutta sitten sille bugifiksaustiimille ei ole ilmoitettu, tai niillä ei vaan ollut vaihtoehtoisesti tarpeeksi aikaa, koska vaikka tämä peli on hyvä, niin tässä on siis sitä bugeja niin paljon, että tästä kyllä käy niin kuin häiritsevän selville se, että tätä ei ole tehty ihan loppuun asti kokonaan tätä peliä kunnolla. Tai se on tämä loppuun asti tehty, mutta se viimeistely on jäänyt vähän kehdoksi, mikä tietty johtuu ihan vaan siitä, että ei ole ollut tarpeeksi aikaa. Ja nyt tulee muuten semmoinen kohta, jossa mä oon ollut pienenä tosi pitkään jumissa. Elikkä siis tässä on semmoinen homma, että meidän pitää ihan aikaksi leikkaa viidakkoleikkurilla tiemme tänne. Mutta tää itse viidakkoleikkuri ei tietty pääse tuosta. Niin meidän pitää peruuttaa tää pois täältä. Mä yleensä ajan tän vaan tänne niinku ojaan. Toivotaan, että se ei spawnaa meidän tielle muuten takaisin. Ja sitten otetaan täältä joku auto, jolla me voidaan sitten tehdä tää hyppy, ellei se viidakkoleikkuri ole siinä edessä. Joo, ei. Ja siis tuo on semmoinen hyppy, että me en ole pienenä niinku siis ikinä, en ikinä. Siis, ja en edes valehtele, mä oon pahimmillaan varti yrittänyt, enkä päässyt tuota läpi. Mutta tuo hyppy oli vaan mulle vaikea. Toki voi johtua siitä, että mä pelasin ehkä mahdollisesti vähän driftaavalla Wii-ohjaimella. Tai Wii-ohjain ei driftannut, vaan se hiivotin nunchukki saattoi vähän driftata. Mutta nyt kun on ihan tällainen oikeakin hyvä tietokone ja ihan oikea peliohjainkin, niin on paljon helpompaa. Ja siis sekin kyllä, niin kuin mä muistan, että mä... Ennen kuin mä ostin ensimmäistä kertaa Lego-pelin tietokoneelle, niin mulla oli tosi jotenkin semmonen niinku, tavallaan se ei tuntunut oikealta, koska mä oon ite aina nähnyt Lego-pelit tosi pitkälti konsolipeleinä, koska mä oon pelannut niitä aina ite konsoleilla, mutta kyllä se täytyy sanoa, että on nää tietokoneella vähän kivempiä, kun saa resoluutiot sun muut vastaavat, niinku, nää on graafisesti vain niin paljon paremman näköisiä, ja ainakin mä ite pelaan miljoona kertaa mieluummin kyllä nykyään tällä pleikka-ohjaimella, kuin sillä Wii-ohjaimella ja Nunchukilla. Ja mä en tiedä kuuluko ton auton mennä tuosta, mutta hämmentävää, että se ei hajonnut tuossa välissä itse. Ja nää on kans nää niinku kallion kielekkeet on kyllä ehkä kovinta roskaa tässä pelissä. Ja kovinta roskaa siis sen takia, koska nekin on niin hiivatin pahasti rikki. Voi että, siis tätä peliä on ihana pelata siksi, että vaan niinku voi löytää kaikkea, mitä tässä voi hajottaa. Ja oi, siellä oli muuten paljon rahaa, 81 tonnia. Tällähän saa jo oikeasti paljon hommattua sitten pelin loppupuolella, koska siellä tulee kyllä... Siellä tullaan kyllä tarvittamaan paljon rahaa sitten, kun pitää kaikki asiat ostaa läpi. Ottakaapa, mä lukasen taas kommentteja, että löytyykö täältä jotain. Mitäs täällä oli? Vieläkö jotain sellaista? Leikosti Undercoverista oli pari tyyppiä kysely, että pitäisikö me, että, tai tuunko mä tekemään siitä läpipeluun. Niin Undercover on kyllä siis semmonen, että mä taisin sanoakin viime jaksossa, että mä oon siis tai jossain videossa, mä en tiedä oliko se enää viime jaksossa. Mutta mä oon pari kertaa sen pelannut itse tosiaan läpi, en 100% kertaakaan, mutta ehkä se nyt tännekin kanavalle vielä. Pelataan joskus sitten läpi. Ja nyt tosiaan on vielä viimeinen veivi tässä, että meidän pitää saada nyt tuo itse vastustajien viidakkoleikkuri tuhottua. Ja noiden toisten pelaajien nämä superhypyt, anteeksi mä nyt lyön sut tuonne rotkoon ottaa hermoille, kun sinä olet noin hyvä hyppimään. Mutta siis ne on kyllä kanssa aina ihan poskettomia, on tuommoinen vähän vaan tuommoinen isomman kokoinen hyppy tuosta rotko yli. Mutta niin, siitäkin mä olin vissiin jossain, kun hein tätä jaksoa puhumassa, että mullahan on mun kanavalla siis muitakin läpipeluita kuin pelkkä Lego Indiana Jones, mutta te olette tykänneet katsoa tätä niin paljon, ja mä oon toki tykännyt pelata tätä. Tästä on nyt tullut tyyliin viimeiset 5 videota putkeen, jolle ei lasketa niitä paria Mario Kart-striimiä. Mutta mä tosiaan pyrin mun kanavalla oikeasti myös semmoiseen säännöllisyyteenkin, että mä tuun ehdottomasti pelaamaan nyt kyllä tulevaisuudessa niitä muitakin läpipeluita eteenpäin kuin pelkästään Lego Indiana Jonesia, että liikaa ei kannata videoiden perään kysellä. Sen sijaan, jos te tahotte ehdottaa mulle läpipeluita, niin mulla on semmonen läpipelulista olemassa. Mä voin laittaa sen tuonne video descriptioniin. Se on siis vaan Google Docs-dokumentti, jonne jokainen teistä voi mennä kirjoittamaan sen pelin, josta te tahotte nähdä mun tekevän läpipeluun. Ja siis se on niin yksinkertainen, homma, että te avaatte sen Docs-dokumentin tuolta videon kuvauksesta, minkä jälkeen te kirjoitatte sinne lista alimmaiseksi sen peli, josta te tahotte nähdä läpipelun, niin mä sitten kattelen niitä sieltä. Ja se tosiaan saatte kirjoittakaa vaan se ihan suoraan sinne alas, niin pysyy listajärjestyksessä. Se ei ole niinku mikään semmonen, että mä tuun pelaamaan ne pelit siinä järjestyksessä, ei. Mä en lupaa, että mä tulisin ekaksikkaan edes pelaamaan niitä kaikkia. Vaan se on semmonen, että jos mä tarvin niinku ehdotuksia uusille läpipeluille, että mistä mä voisin tehdä seurauksen läpipeluun, niin mä kattelen sitten sieltä.
Ja tosiaan mä sitä itse saatan vielä niin kuin laittaa niitä vaikka aakkosjärjestykseen tai vähän ehkä kirjoitusasua siistiä tai muuta vastaavaa, mutta käykää vaan kirjoittamassa sinne semmosia pelejä. Ja sieltä pääsette myös kivasti näkemään, mitä muut on ehdottanut, että mistä mun pitäisi tehdä läpipelua. Ja nyt Agents Palko on, tai Agents Palkon virkkoleikkuri on apinoiden vallassa ja sitten tuo joku kenraali Eversti, mikäli ukkeli onkaan, niin nappasi sen. Mutta joo, hei, me päästiin 12 lävitte, niin me voitais lopetella tää jakso Lego Indiana Jones 2 läpipeluuta tähän. Jos piditte, niin muistakaa jättää tykkäys tälle videolle, pistäkää halutessanne kanava tilaukseen, ja apua, siellä tuli muuten vihollisia, ja voitte jakaa myös kanavaa muillekin, mikäli luulette, että muutkin saattaisivat olla näistä videoista kiinnostuneita. Mutta tässä välissä ei mulla enää muuta, tulevaisuuden saakka mieli Lauri, me nähdään silloin sinne saakka, se olisi mun puolesta vaan, että morjens!